Näin käynnistyy liiga-ilta, hyvät ystävät. Nelinottelun kierros, mutta niin paljon dramatiikkaa tapahtuma-alue, että kyllä hiki on päässä, kun 7 matsin iltaa olisi vietetty. Ja illan kovimpiin juttuihin kuuluu, no totta kai jo lähtökohtaisestikin se, että kun Risto Duffa palaa Jyväskylään, niin se on yhtä kuin juhlapäivä. Mutta mitä Jyväskylässä tapahtui, vastaan tuli IFK. Saiko RD eli R2-D2 rakennettua Jypille voittavan pelikaavan? Sen kerromme teille nyt. Maalinteon tänään aloitti Samuli Ratinen, 7.55 digitaaleissa Juha-Pekka Hytönen ja Mikko Kalteva saavat tähän kauniiseen maaliin syöttöpisteet ja JYP ensimmäisen erän jälkeen 1-0 johdossa. IFK:n tasoitus tulee toisessa erässä. Iikka Kangasniemi peliaikaan 28.19, Tommi Santala ja Teemu Eronen syöttäjinä, peli siis tasan. Toisen erän lopussa JYP ylivoimalla ja peliaikaan 38.43 pommittaa Mikko Mäenpää kauden toisen maalinsa Jarkko Immosen ja Robert Rooban syötöstä 2-1. Lopullinen niitti 58 sekuntia myöhemmin eli 39.41 IFK viisikon katsoessa lähietäisyydeltä Juha-Pekka Hytönen laittaa pienestä kulmasta kiekon sisään. Kipparin kauden 7. maali, Julius Nättinen, Samuli Ratinen syöttäjinä. Risto Duffan paluuottelu päättyy JYPin 3-1 voittoon. Ponnistus, mitä tässä nyt lähdetty uudestaan yrittää, niin kyllähän tämä pisteitä tarvii heti alkuun, että hieno, kun kävi näin. Puhuit myöskin siitä, että tunnetta ja tunnetason asiat pitäisi saada tuolla jäällä näkymään, se on energinen ote. Ainakin näytti tuonne lehterelle siltä, että tuossa alivoiman aikana niin näytti kyllä, että aika lailla fiilistä on. Oletko tyytyväinen siihen, millä tavalla joukkue tänään siinä mielessä suoritti? Joo, kyllä tunnetta oli alussa niin, että jännitettiin, meinattiin jännittää itsemme ulos pelistä. Sekin on hyvä merkki, koska se kertoo positiivisesti siitä, että joukkueelle tärkeää edelleen ja mä näen niin kuin ratkaisevana toisen erään alivoimataistelun. Se sieltä tuli sit sitä pelivarmuutta lisää, että se faktistihan siinä toisen erään lopussa niin pystyttiin sitten nostamaan pelin tasoa huomattavasti ja ansaittiin sitä kautta voittoa. Pelin päättymisestä noin 5 minuuttia aikaa, että ehkä semmoinen lopullinen analyysi ei ole vielä valmistunut, mutta sanot tähän loppuun vielä, mitkä on ne tärkeimmät asiat, mitkä tästä tavallaan otat mukaan ne rakennuspuut sitten tulevia varten? No, varmasti se, että että vaikka ollaan tosissaan ja on kiire, niin ei siellä hätää ei ole. Että ne virheet, mitä tuli tuossa, niin ne tuli aika paljon sen takia, että oli vähän semmoinen hätä enemmän kuin hyvä mieli, että se kiekon kanssa tuli vähän semmoisia virheitä, mutta niitä kuuluu tässä näin, että kyllä tässä pisteiden kanssa on helpompi sitä peliä rakennella. Jatketaan JYPistä ja Risto Duffasta Ari Vallinin kanssa. Jännitettiin, ponnistus kuitenkin tuli ja voittohan siitä saatiin kotiin. Millaisia ajatuksia herätti Duffan sanat? No toi viimeinen ainakin ettei hätäillä siellä, niin aika paljon JYP on jotenkin hätäillyt niitä maaleja sinne omiin, että on tehnyt aika isoja kiekollisia virheitä, jotka on maksanut sitten pelin lopussa tappioita. Kaveri tulee rinnalle ja voittaa sitten lopulta, että jos niistä pääsee niin JYP pois ja saa ton puolustusperinsä sillä lailla nuomia, että tuommoisia tyhmiä, helppoja maaleja annetaan, niin silloin se on jo puolivoittoa. Niin tänään nähtiin nyt se tilanne, että osattiin pitää se voitto itsellä. Minkälaisen uskot fiilikseen olleen kopissa ton pelin jälkeen? No aika varmasti vapautunut ja niin kuin tuossa näkyi RD:n tuuletus ton voiton jälkeen, niin kyllä toi oli ihan pikkusen enemmän kuin pelkästään 3 pistettä. Että kyllä toi oli niin kuin statementti koko varmasti tolle aika täydelle yleisölle ja koko jyväskyläläisille, että täällä niin kuin ollaan pelissä mukana ja kaikki me annetaan, kunnes me saatetaan pihalle täältä. Ari Vallin, 2012 Bluesissa te olitte runkosarjassa siellä 8. Te voititte silloin runkosarjavoittajan Kalpan ja etenitte sitten pronssipeleihin asti. Voisiko JYPillä olla vähän samankaltainen tilanne edessä? Voiko he päätyä samanlaisen tarinaan? No kyllähän tuo joukkojen materiaali on semmoinen ja nyt kun sinne on tullut Newtonia ja Mäenpäätä tullut takaisin, niin kyllähän se teki jo ison tonne vahvuuden tonne puolustuspäähän, mikä tänä vuonna on ollut mun mielestä toi iso JYPin ongelma. Ja kaikki on mahdollista. Et
kyllä mä sen Kärpät silti vielä välttäisin siinä, että yrittää sillä tavalla, että ei välttämättä Kärppiä vastaan ekalla kierroksella. Että... Tässä muuten nähdään 2012 kuvaa. Joo. Joo, se oli 3-0 tappiotilanteessa, tultiin 4-3 voittoon sitten loppujen lopuksi otteluun. Se oli semmoinen gladiaattoriporukka. Ja kyllä tuossa Jypissä, niin kun katsoin Jypin tuota rosteria, siellä on niin paljon voittamisen kulttuuria, niin paljon semmoista, puhutaan kumminkin yksilössä, joka ratkaisee pelejä, niin siellä on semmoista voimaa tosi paljon. Ja niin kuin sanoin, Mäenpää nyt on niin siihen linjoille takaisin ja saa vielä tuosta muutaman pelin alle, niin varmasti parantaa koko niin kuin lopputalven, lopukevään menoaan. Että vahva on joukkue. Ja jos vältetään Kärpät, niin voi olla tarina hieno. Kuinka raskas se muuten oli silloin plussin aikana tuo noinkin suuri nousu? Paljon pelejä? No kyllähän ne raskaita on, mutta mä tein semmoisen kokeneen pelimiehen jutun, että me tuli Kalpa nivuna ja mä huilasin varmaan 3-4 peliä. Siksi Kärpät varmaan voittikin sen sarjan sitten. Mä saan huilalla siinä ja mennä suoraan sitten välieriin. Huomenna muuten Liigalivessä puhutaan palautumisesta lisää ja enemmänkin, mutta nyt mennään eteenpäin. Mennään katsomaan, että minkälaisia juhlallisuuksia tänään Lappeenrannassa vietettiin, kun Ville Koho, Saipan kapteeni, 800. liigaottelu. Ja katsotaan, että miten siinä itse ottelussa Tampereen Tapparaa vastaan sitten oikein kävi. Monella muullakin on 800 peliä, mutta että samassa seurassa niin se tekee siitä vähän spesiaalimpaa ja kasvanut itse tavallaan kiinni tähän seuraan, että pitkä taivaalla ollaan yhdessä kuljettu. Ja, mutta se on myös sitten itselleni kunnia-asia, että saan edustaa Saipaa ja pukea Saipa-paidan päälle ilta toisensa jälkeen. Janne Ojanen 876, Pertti Lehtonen 851, Pasi Peltonen 827 ja Ville Koho 800. Kuten Koho itsekin sanoi, löytyy liigasta yli 800 ottelua pelanneita useita, mutta se, että kaikki ottelut on pelattu samassa joukkueessa, niin siinä on jotakin erityistä. Juhlallisuuksien jälkeen oli kotijoukkue Saipa viritetty täyteen iskuun ja vierailija Tappara oli puolestaan unessa. Otso Rantakarin epäonnistuneen syötön jälkeen David Goodwin huudatti kotiyleisöä vain 22 sekunnin jälkeen ja Christian Heliangalle kirvesliintojen maalinsuulla painajaismainen ottelun alku. Toisessa erässä Tappara pääsi peliin mukaan Ahti Oksasen kahden perättäisen jäähyn myötä. Ensimmäisen alivoiman Saipa vielä selvitti, mutta kirvesintojen vaarallisen ylivoiman toinen yritys oli liikaa. Jan-Mikael Järvinen osoitti pelisilmäänsä löytämällä Juhani Jasun vapaan lavan maalin kulmalta ja lukemat 1-1. Hetkeä myöhemmin Saipan huonot uutiset saivat jatkoa, kun Vladimir Denisov lähti koukkaamisesta 2 minuutin istunnolle. Tapparan toinen ylivoima jäälle ja tulos oli sen mukainen, kun Niko Ojamäki marssi suoraviivaisesti kohti maalia ja tarkalla laukauksella kirves rinnat 2-1 johtoon. Toinen erä oli sanalla sanoen vierailijoiden heiniä, kun upean sommitelman päätteeksi Jan-Mikael Järvinen pääsi nauttimaan Kristian Kuuselan esityöstä lukemat jo 3-1. Sputnikit saivat päätöserään täydellisen alun pelatessaan 2 miehen ylivoimalla. Kalle Maalahti löysi syötöllään Joni Nikon, joka ampui kauden 9. osumallaan kelta-mustat maalin päähän. Muutama minuutti myöhemmin ja Tappara pääsi vaaralliseen vastahyökkäykseen, josta Toni Utunen iski liigauran ensimmäisellä osumallaan lukemat 4-2 Matti Järvisen ja Anton Lepcin mainion esityön jälkeen. Tappara jyräsi lopulta päätöserässä Saipan yli ja vei Ville Kohon juhlaottelun niminsä 7-4 lukemin. Jos pystyy Tapparaverkkoon 4 maalia tekemään, sen periaatteessa pitäisi olla aika hyvä suoritus voiton tavoittelun kannalta, mutta sitten jos 7 menee oviin, niin aika hiljasta on. Tomi Kallio, kyllä synkkä ilta Saipalle kyllä lopulta sitten. Oli kyllä ja tuntuu, että Saipa jotenkin hakee itseään niin uuden kerran, että he on ollut vahvoja kyllä puolustaa ja antanut hirveästi paikkoja vastustajalle, mutta on ollut hirveän vaikea tehdä itse maaleja ja nyt sitten tänään, niin kuin sanoit, niin onnistut tekee 4 maalia, mutta 7 omiin, niin tuntuu, että heillä on jonkunnäköinen pikkuinen itsensä hakeminen menossa ja mielenkiintoista nähdä, että miten nopeasti he löytää jonkun uuden tavan pelata, koska nyt tämä ei ainakaan toimi. Joo, ja siis nimenomaan tuo oli hyvin sanottu uuden tavan pelata, koska siinä ei oikein ole mitään sellaisia juttuja, minkä varaan voisi rakentua, että toi ja toi niillä toimii. Kun tuntuu päinvastoin, niin nyt se ropestuu vähän niin kuin joka nurkasta se homma. Joo, no he on kyllä niin kuin ollut tässä Lehterän alaisuudessa niin aika... tai oikeastaan erittäin hyvin puolustava joukkue. Heillä on ollut hyvät maalivahdit, jotka on saanut sitten kuteja jonkun verran, mutta ei parhaalta maalipaikoilta. Ja se maalinteko on nyt tällä kaudella ruvennut pätkiin tässä
aika pahasti ja yleensäkin paikkojen luominen, että mutta tietysti siihen ei nyt ratkaisu ole se, että sitten päästetään enemmän maaleja omiin. Avataan peli kunnolla. Että se niin kuin monta tapaa suhtautua tähän. Mutta jos kääntää Tapparaa, niin heillä on kyllä siis vahva tuloskunto vaihe käynnissä. Pystyy tekemään maaleja leveyttä valtavasti. Kaikki on kohdilla. Oh, joo, ei tarvitse enää puhua Tapparan kriiseistä. ei tarvitse. Niin, mä vedän sen yhdessä. ei oteta sitä enää. Joo, kyllä toi joukkue niin kuin on tässä viime viikkojen osalta ilmoittanut itsensä kyllä mukaan taas sinne kevään karkeloihin, jos mun tällä tässä vaiheessa sanoa jo. Kyllä, mä luulisin, että voi. Niin, että kyllä se materiaalin leveys ja se kumminkin, kun niillä on niin pitkä kokemus, niin on uskonut tuo hommaa varmasti koko ajan, vaikka alussa vähän muutama tappio siinä tulla tupsahtikin, niin ne missään vaiheessa niin kuin ei pelottanut, ei mennyt niin sanottu kakkipöksyyn. Joo. Ne on ihan tiennyt, missä mennään ja koska mennään seuraavalla stepillä ja sitten taas seuraavalle. Ja mä en tiedä, missä mennään tämän lähetyksen suhteen. Mennään nimittäin siinä kohdassa, että lähestymme mainoksia, mutta katsotaan ennen mainoksia illan komein maali. Järvinen saa keskialueelle kiekon, Erik Autio sitten ottaa Järvinen uudestaan kiekon taakse, jättö Kristian Kuusala hyökkää, vielä Järvinen ja maali! Nyt on jo aikamoista tyylittelyä Tapparalta tähän maaliin! Tapparan hyväksi. Tänään Jan-Mikael Järvinen on kyllä todella pelipäällä ollut. On ollut kyllä juonimassakin komeita syöttöjä. Ai että mikäkö on liigan kuumin joukkue? No melkein kaikilla muilla viikolla, paitsi juuri tällä viikolla vastaus olisi ollut Oulun Kärpät, mutta tällä hetkellä vastaus on Lahden Pelicans. No Pelicans sai sitten sinne Lahteen kotihalliin vieraakseen joukkueen, jolla 4 matsin tappioputki, eli Tepsi, kovin mahdollinen testi kuntopuntarin kärkijoukkueelle. Lahdessa nähtiin tänään mielenkiintoinen taistelu liigan kärkipäästä. Pelicans aloittaa maalinteon ottelussa ja Jarkko Pynnönen sivaltaa liigauransa ensimmäisen maalin ajassa 4.07. Hannes Björninen ja Oliver Kaski maalin syöttäjät. Ja lisää tulee reilu 2 minuuttia edellisestä. TPS:n kurjimus jatkuu. 4 ottelun tappioputki ja avauserään 2-0. Asialla Oliver Kaski siirretty rangaistuksen aikana. Kauden 7. maali Niko Kivelä, Hannes Björninen maalin syöttäjät. Sen jälkeen mentiinkin pitkään niin, että TPS rummutti. Jussi Olkinuora torjui. Olkinuora torjui nimittäin tänään 43 kertaa. Ja lopulta viimeinen sinetti tulee 18 sekuntia ennen päätössummeria. Oliver Kaski 3-0. Kasken teho tänään 2+1. Ja TPS:lle 5. perättäinen tappio. Olkinuoralle kauden 3. nollapeli ja 43 torjuntaa. Illan iso sankari on siinä. Lahden Pelicansilla kulkee ja hyvät herrat Tomi Kallio ja Ari Valliin, pyydän etukäteen anteeksi. Taas kysyn ehkä vähän tyhmän kysymyksen, mutta mun on pakko. Kun mä katson sarjataulukkoa, kun mä katson Pelicansin peliä, kun mä puntaroin tätä kauden kokonaisuutta, onko Pelicans joukkue arska, joka pitää todella ottaa kevään suhteen jo erittäin vakavasti? Aina tuommoinen joukkue, mikä on sitoutunut ja mä tykkään sitä Villen sanoista, puolustaa henkensä kaupalla. Kyllä. Niin se on vaan... No on vaikea se voittava joukkueita. Sitten kumminkin tuossa, kun sitä peliä katsoi, niin siellä on selkeät, niin kun, siellä on selkeät kumminkin viisikon etäisyydet pysyy ja semmoiset, mitä ne on sopinut kaikkia yhteisiä juttuja siinä viisikkopelaamisessa, niin pitää ottaa, mutta ei liian vakavissaan kumminkaan ja vielä. Matka on pitkä vielä, mutta mitä sanot Tomppa Pelicansin näistä alemmista ketjuista? He saa hyvää tulitukea kärkijätkät näiltä työmiehiltä. Joo, he on pystynyt löytämään tällaisia jätkiä, jotka aika saman tien onnistunut tekemään jotain jopa hyökkäyssuuntaa, että aika tuntemattomia kavereita välillä lyönyt kehiin ja ainakin mulle tuntemattomia ja saman tien maaleja tai syöttöjä ja ainakin sitten hyvää peliä ja muuta, että se on ollut heille tärkeää, että mahdollisimman moni pystyy auttamaan myös sinne hyökkäyssuuntaan, koska heillä ei kuitenkaan välttämättä sitten okei, Johorna on erittäin taitava ja jokunen muu, mutta ei heillä ole samanlaista arsenaalia välttämättä ykköskorin jätkiä kuin jollain muilla joukkueilla. Heillä se on vielä tärkeämpää, että useampi kenttä pystyy kantamaan vastuuta myös siitä maalinteosta. Mutta mitä olet mieltä siitä? Mä ajattelin, että yksi osa-alue, jolla ne pystyy oikeastaan melkein kaikkia vastaan kilpailemaan, on veskarit. Olkinuora, Skarek, siinä on aika hyvä duu. Mä en olisi just sanoa, okay. että...
että tuossa jos kevättä ajattelee, niin kyllähän maalivahtien rooli silloin vielä korostuu, jos se nytkin on jo vähintään puolet joukkueesta, niin, niin heillä on kyllä aika huikea tilanne sen suhteen, että mun mielestä Skarekki oli mielettömän hyvä alkukaudesta ja nyt yhtäkkiä Olkinuora aivan liekeissä, niin, niin, niin heillä on kyllä niin kuin positiivinen ongelma ainakin maalivahtien suhteen tällä hetkellä. Kyllä. Positiivinen ongelma ei ole ollut Kouvolassa. KK:lla se on ollut ihan klassinen negatiivinen ongelma. Käyrään alaspäin. Miten nyt, kun vastaan tuli Sport? Kouvolassa nähtiin perjantaina erittäin runsasmaallinen kamppailu, kun KK ja Sport kohtasivat kolmatta kertaa tällä kaudella. Maalinteon aloittaessa 11-10 avauserossa Edwicho saa loistavat tarjolun puolustajapari Arttu Pelliltä maalin eteenä. Kauden neljännellä maalilla Wicho vie KK on 1-0 johtoon. Kaksi minuuttia myöhemmin sama mies asialla. Yhdysvaltalaispuolustaja Edwicho tuo kiekon hyökkäysalueelle, sen jälkeen vetolaukaus lipsahtaa. Ehkä vähän helposti Mika Järvisen kainalosta sisään lukemat 2-0. Sport ilmoittautuu kuitenkin pari minuuttia myöhemmin peli mukaan. Joel Kiviranta tarjoilee ja Toni Kallela viimeistelee tarkalla rannelaukauksella. Kauden seitsemännellä maalillaan tässä vaiheessa lukemat 2-1. Joel Kivirannan lisäksi Aleksi Ainalille syöttömerkintä. 3-1 KK-ajassa 15.53. Arttu Pelli syöttää Juha-Pekka Haatajalle, joka tarjoilee maalikulmalle Andrei Hakuliselle. Hakulinen vie rystyltä kämmenelle ja nostaa taitavasti kiekon ohi Järvisen. Tässä vaiheessa tosiaan lukemat 3-1 Haatajalle ja Pellille syöttöpisteet. Vielä yksi maali nähdään avauserän lopussa. Siitä vastaa Miikka Pitkänen. Toni Kähkönen riistää kiekon Jyri Niemeltä kulmauksessa. Sen jälkeen Pitkänen pääsee täysin vapaasti. Ja kasvatusten Mika Järvisen kanssa varma hallittu sijoitus läheltä ylös riman kautta lukemat 4-1. Seuraavaksi toiseen erään. Ajassa 33-57. Sport pelaa kahden miehen ylivoimalla. Klap, klap, klap. Antti Kalapudas, Olavi Vauhkonen ja viimeisenä Roope Talaja. Kauden 17 maali lukemat 4-2. Samalla Talaja ensimmäistä kertaa liigaurassa aikana puhkaisi 30 tehopisteen rajan runkosarjassa. Ottelun ratkaisu nähdään tässä. Sport hakee kavennusta ilman maalivahtia Toni Suuronen. Musta-oranssi lippu liehuu Kouvolassa kotijoukkueen voiton kunniaksi ja tämä oli vauhdikas ilta. 4 matsia pelattiin ja tämän tyyppiset tulokset tuli kokonaisuutena, kun katsotaan vielä. JYP IFK totta kai sieltä iso voitto RD:n uusiutuneelle JYP 2.0. Tuleeko jopa No Smoking Team? Aika näyttää. Peli kanssa TPS, kova tulos, Saipa Tappara, maalijuhla. Ja miten tämä kaikki vaikuttaa sarjataulukkoon? Se tarkoittaa tätä. Hyvät herrat, Kärpät on missä on, mutta kyllä toi 2-3-4, siinä tulee raaka taistelu. Tappara on tällä hetkellä, Arska, siinä vetämässä pisintä kortta. Joo, ja välttämättä toi HPK viime aikoina on ollut vähän ailehtelevainen, mutta kun ne saa sen, taas sen oman pelin rullaan, ja IFK on erittäin vahvassa lyynnissä, vaikka tänään tulikin RD:n porukka, mikä sitten söi lopulta IFK, niin ja kyllähän siellä ja Lukko ja Ilvestä mennä laskas mukaan siihen. Okei. Mutta tomppasti kun katsoo tuonne kympin joukkoon sinne viivalle, kyllä se JYPi siitä vaan tulossa raaka taistelu, jos Saipa reitti on alaspäin ja JYPi jatkaa näin. Hullu. No on kyllä. Tämä eka matsi voittaa oli just niin tärkeä, että se sai vielä enemmän positiivista spiraalia tästä ja Risto johdolla, niin ei yhtään yllättäisi kyllä mua, jos YPI ottaa nyt nousuun ja klaaraa itsensä sinne playoffeihin. Että tiukka taistelu tietysti siinä on, että kyllä Kalpakin varmasti niin kuin kyllä haluaa playoffeihin ja on ajatellut ennen kauden alkua, että he on soletisesti yksi playoff-joukkue, niin hyvin saa JYP pelata, mutta hyvältä se näytti tänään. Ja kun miettii sitä JYPin tilannetta vielä, niin seuraava vastustaja on Tappara, sitten 2 kertaa Ilves, juuri näitä päävastustajia. Ja siinä välissä on Sport, joka tänään hävisi KK:lle, joka huomenna kohtaa saman KK:n. Että jos siitä taas tulee takki, niin sieltä KK:kin rupeaa hiipiä. On aikamoinen thrilleri kyllä tarjolla vielä tähän loppukauteen, se on ihan fakta. Tässä nähdään tulevia otteluita todellakin. Joo, siis TPS-Jukurit huomenna on kasvojenpesun paikkaa Turussa. KK Sport sama kuin tänään. Sitten Tappara JYP, niin kuin mainittiin. Siinä tuossa on kyllä laadullisesti, on kyllä jokaiseen lähtöön jotakin, Arska. Oh, ja toi Ilves on parantanut vähän peliään, ja Lukolla on nyt taas semmoinen, että ihan sen putken jälkeen semmoista samanlaista virtaa löytynyt, niin toi, mun mielestä toi Lukko Ilves yleensä on erittäin mielenkiintoinen. Totta. Ja ainoa joukkue, joka lepää, on Lahden Pelikaan, niin
kuntopuntarin ykkösjengi, joka tänään sitten kylvetti Turun Palloseuraa. Ja sitä kautta se huomisen otsikkokin löytyy. Pysäyttämätön pelikaani, todella vahvaa kautta pelaa. Huomenna voivat sitten syödä vaikka sipsejä vähän. No se ei ole kyllä urheilijan ruokaa, mutta ottaa vaikka jotain mineraalivettä ja katsoa, miten pahimmat kilpakumppanit tässä liigassa taistelee. Koska huomenna on lauantai, tässä studiossa toimitetaan jälleen Liigalive 360. Paikalla Ismo Lehkonen ja Sean Bergenheim. Ihan hyvä kattaus siis. Tässä kohtaa on aika kiittää Tomi Kalliota ja Ari Valliin ja erinomaista suorittamista koko tämän illan ajan. Otetaan Tompankaan vielä kivet. Arskankaan yhdet jo otettiin. No, ettei tasapuolisuuden vuoksi menee 1-1 tämä tilanne. Kiitos paljon seurasta. Palataan asian huomenissa ja moikka moi.